Oikein mukavaa perjantai-iltaa, juuri alkanutta perjantai-iltaa. Kello on nimittäin 18.06. Tänään aamupäivällä semmonen pienen pieni nötkähdys, nyökähdys. Feili, mutta nyt taas back in track. Vai mitenkin se sanottaa hienosti? Anteeksi, mulla hieman tämmöstä köhään tynkää, mutta ei anna tässä sen häiritä. Joo, tossa kuulkaas kärkän tyyni vähän rytkäytti. Mitähän sieltä tuli? 166 euroa oli rapiat päälle. 50 starttia. Nythän tässä ollaan jo likipitäen nelinkertaistettu. Startti valange. Toki tässä nyt voi olla, että pienen pieni semmonen suvaantovaihde tulee Garkassa, kun äsken tosissaan antoi semmosen kohtalaisen pommin. Tai 250, 260x. Tähän ei ollutkaan. Mut kyllähän sen taas kerran niinku huomaa, että aamupäivän pelit on aamupäivän pelejä ja sitten illan pelit on illan pelejä, varsinkin näin. Viikonloppuna. Alkumetreillä. Joo, sieltä kaivaa, mutta tuhoamista. Ei kyllä näillä efekteillä ei ole yhtä mitenkään. Ei minnekään. No vielä tullu. Oho, maailta ja... Eikä karka hyydykään. Annettuaan ihan hyvän voiton. Onko karka nyt niinku taas vaihteeksi? Ui, sinne vasempaan reunaan. Ei joo, kolmen kimpat tuolla. Tuleeko lisää vaihtia? Ei jaksa. Yy, että. Voi. No. Täällä pöntön puolellakin jotain niin kuin näköjään tapahtuu. Mut on se vaan jänne juttu, että todellakin aamulla tai aamupäivällä, jos pelailee, niin kyllä nämä illan pelit sitten on ihan omaa luokkaansa. On niinku paljon virteämmällä tuulella pelit. Se jäi siihen. Ehkä tulossa yhtä voittoa. Pikkuin siellä. Miettikää, kun tossakin tilalla olisi ollut pinkkejä noi kaikki. Kaikki pinkkejä. Siellä olisi ollut 15x2 pinkit. Nyt tuli 16 euroa. Se olisi voinut olla 900 euroa, jos siinä olisi pinkit ollut. Joo. Karka ei kyllä näköjään nyt anna. Annan niinkun hetken rauhaa. Se on hyvä, positiivinen asia. Se on erittäin hyvä homma. Eli tossa on miettinyt monesti, että mikähän niinku karkasta on tai reaktuunsista noin niinku virallisesti. Ei karkan tuuns. Semmonenkin peli on jo. Mutta tästä. Originaala.
pöntöstä. Mikä on tota... Ui, minkälainen suiro. Ja seuraava luhari. Luhari. Ei kun muutos. Oi, olisi pakko saada tuo luhari. Sieltä oranssia, mutta ei riitä. En mä saa. Niin, tota... Mikähän on niinku ihana maksimeista maksimi... Aivan niinku se hybere maksimivoitto tästä kyseisestä pelistä. Kun tuplapinkit on noin 900, niinku tota 1500x, elikkä 900 euroa tällä pitsillä. Mutta onko niinku mahdollista saada tavallaan samalla vaikka pinkit ja vihreät ja ymmärrätte varmaan mitä tarkoitaan. Onko sellainen maharollista? Kun mun muistaakseni mä oon jostain, joskus nähnytkin ihan, että onko joku 1900x peräti ollut. Tai sitten on nähnyt väärin. No just. Just näin. Miettikääpä nyt bonaari. Äsken bonaari kun ois ollut karka. Pinkit X2. Siellä ne kummittelee. Jei. Näinkö nyt kähtää? Iloisen kiloisen kotiutus. Odottakaapas mulle puhelin juttu ja pieni hetki. No niin, ja sittenpä kun jatketaan harjoituksia. Täällä on vähän tämmönen seesteisempi vaihde menee. Vaihe.
Meneillään. Tuota. Mikäpä se olisi? Seuraava peli. Voi kun olisi luhari tullut, mutta ei tämmöistä. Ei minnekään. Ei tuhoamisilla ei kyllä tässä vaiheessa ole mitään chanssejä mennä karkaan. Bonariin. Mikä se olisi seuraava peli? What is our next game? Kokeillaanpas kuulkaas Garga 2. Reactoons 2. Näin me teemme. Olisi tarvinnut jatkoa kyllä tuohon. Muutama wildi vielä tuonne. Ai, sillä olisi ollut. Nami. No aika hyvin lähti kaivamaan, vaikka et on parempi ollut. Okei. Joo. Tarvitseeko meidän lähteäkään Karka kakkoseen? Tämän pitäisi olla aivan maaginen. No, ei ollut maaginen. Kyllä me lähdetään Karka kakkoseen. Sinne yhdet wildit. Ei minnekään. Hyi, kattokaa. Hyi, siinä olisi kriiniä. Kriiniä vähän. Oi. Käydäänpä semmonen pikalenkki Reactoons kakkosessa. Ja sen jälkeen tänne takaisin 50 kiekkaa 60 sentillä ja pistetään pelit pakettiin. Minä lähdin käymään tuolla asioilla tänne näin. Siitä niin, noin 60 senttiä antaa olla pikaspinnit päällä. Parikymmentä kiekkaa sen jälkeen takaisin pöntön puolelle. 60 senttiä, 50 kiekkaa pikaspinneillä ja sanotaan sen jälkeen, että adios. Toistaiseksi, pieneksi hetkiseksi näille pelilöille. Jatkaa. Jää piti ihan hyvä pyörittelysalto. Hyvä pyörittelysaldo ihan. Jaha. Taas täytyy pikkuhetkiseksi täältä poistua linjoilta. Odottakaa hetkinen. Juu! Nyt käytetään tästä todellakin näiden kiekkojen jälkeen sitten tonne. Originaal Reactoonsin puolelle. Ja. Ai.
50 kiekkaa pikaa spinneroiset ja sen jälkeen pistetään pillit pussiin tältä erää. Noin. Noin, ja antaa olla pikaspinniä ja ei kun myllyn kivi pyörimään ja jauhamaan. Mut jees! Oi ettu tuhoaminen. Ja muutos. Ei minnekin. Niin oli sitä sanomassa, että näiden parinkymmenen spinnin myötä minä toivottelen kaikille vielä toistamiseenkin mukavaa viikonloppua. Ja sillä on näköjään väliä, milloin pelailee pelejä. Onko aamulla, aamupäivällä vai illalla. Kenties vielä myöhemmin illemmalla ja yöllä ovat vieläkin mukavemmalla tuulella. Ja se oli todellakin tommonen pienen pieni nytkähdys. Nyt on takaisin oikealla polulla ja uralla kohti iloista kiloista. Ja näin ikkäästi. Kaikille pelionnea paljon, suuria voittoja, mahtavia kotiutuksia, upeita bonareita, kaikkia mahdollista herkkua, mielinmäärin mahaan täydentää. Onhan mulla muuten nauhoitus päällä. Rupesin ihan miettimättä. Tässä jos olisin hötöitellyt koko tämän ajan ilman nauhoitusta, niin olisin voinut sanoa, että voihan perhonen. Sinne wildit, oranssit ja siihen jääpi. Noin. Luharihan sieltä olisi ollut tulossa. Juu, mut hei, tämmöset gameit nyt. Aamulla, aamupäivällä oli vähän semmonen ja tämmönen meininki, mutta nyt on jo paljon paremmin. Kyllä, näihin kuviin ja tunnelmiin minä toivotan vielä kerran kolmannen teille kaikille mukavaa viikonloppua, megalomaanisia voittoja ja kaikkea muuta mukavaa. Urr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 r
nyt... 13. Voi perhonenne. Voi perhonenne. Laitoin tuossa, tai jätin pyörimään tuossa toisella näytöllä, kun pakkailin tuota videoa, niin... Niin. Taidan minä tämän vielä laittaa tuohon videolle mukaan myöskin. Mutta eihän tästä nyt mitään niinku... Älytöntä niinku semmoista... järkytystä ole kellekään varmaankaan. Tämmönen perus 100x voitto. Mut siinä oli pinkkejä. Voi vitja! Oli. Pinkkejä oli. Oli. Ai niin, minäpäs kuulkaas tämän vielä haluan näyttää. Elikkä täällä on uusi Moon Princess-peli tullut. Tämmönen kuin Moon Princess Power of Love. Niitähän on perus Moon P, sitten Moon P 100, ja taittaa olla joku Christmas-juttukin. Ja nyt on tämmönen kuin Moon Princess Power of Love. Niin tota... Tää on semmonen melko mielenkiintoinen peli. Täysin toimii toisella lailla kuin esimerkiksi vaikkapa Moon P 100. Kattokaa tommosia ihme tolppia tulee. Mut tässäkin on ihan semmonen hyvä niinkun maksimi x-määräinen voitto, eli 15 000, niinkun lukee, 15 000 kertaa betsi. Kyllähän se
vaikkapa nyt 70 sentin panoksellakin, niin maistuis. Mutta eipä tästä kuulkaas tämän kummempaa ja enempää. Halusin vaan näyttää, että tämmönenkin peli on tullut. Moon Princess Power of Love. Aika interesting game. Pyöritellään tohon 170. Sitten mä jatkan videon pakkaamista. Pelaan toisella näytöllä. Eiku mitä? Niin. Joo. Mut tämmönen peli on todellakin. Moon Princess Power of Love.